Toni, auta sen verran. Onko Vilppaalla aikalisä jäljellä? Käytetty. Joo, aivan. Ei ole kuin 2. Noniin. Kyllä. Joo, vanhana coachina tuli jotenkin semmoinen fiilis, nyt olisi aikalisän paikka. Se sama tunne tulee myös Mikko Tupamäen sisimpään ja hän sen myös toimitsijapöydälle kertoo, jossa erittäin keskittyneesti toimitsijapöydällä tällä hetkellä muun muassa Saku Mäkynen selaa Twitteriään, Ville Keto ja ilmeisesti puhelinluetteloa. Ja täytyy sanoa, että Saku Mäkynen on todella levänneen oloisena tuossa kuuluttajan paikalla. Onko Saku Mäkysellä todellakin Kauhajoen lippis päällä? Edelleen. Kyllä. He ilmeisesti kertausharjoituksiin menossa takista päätellä. Kyllä. Vajaa 4 minuuttia jäljellä. Ja tietysti nyt kun tää on niin kuin hieno, kun on nykytekniikkaa ja nähdään, miten nämä aikalisät korisliigassa oikeasti menee, niin onhan tämä homma, niin kuin sanotaan, 15 vuodessa kehittynyt. Usein näissä tilanteissa otettiin karrikoidun tosiaan, otettiin aikalisä, kiroiltiin hetki ja mennään paikkaan. Joo. Pitääkö paikkansa huhu, että viimeksi vuonna 2003 on aikalisällä korisliigassa puhuttu Suomeen? Missä päin? Todennäköisesti Itä-Suomessa päin.